Suoraan silmilleen. Olga Opopova soittaa, että vittu liukas huopa pusertui Opopovan silmien sisään. Hän orasi takapäin Olga Opopovaa. Te kaksi, missä? On syötävää ja syötävää ja syötävää ja saatanaa, kun ne leikeivät. Terve. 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 Pepöjä ei oteta. Mä teto ie äjö. Meissä vain ei ole enää tumaa, ennäkö me pysty jakautumaan.